Jaha, päivä. Jaha, päivä. Mitä saapi olla? Ai, anteeksi, teillä onkin ruokatunti näköjä. Ei suinkaan, miten niin? No kun te siinä syö. Joo, minä syön koko ajan. On sen verran lyhyt tämän ruokatunti, ettei sinä paljon ehdi. Ai jaha, kuulkaas, kun minä haluaisin teiltä kengät. Jaha. Mitä, riisuitte sitten kengän pois? Totta kai. Jos kerran herra haluaa multa kengät, niin kai minä sentään ne pois riisun. Vai luuleeks herra, että saman hintaan kuuluu niin kuin kotiin kävelytys? Että minä uusi kävelytän kengät teille ja sen jälkeen tuun sukkasillaan takaisin, niinkö? No ei suinkaan. No sitähän minäkin. Mutta miksi te sitten riisuitte oman kenkäne pois? No kun mulla harvemmin on ollut jaloissa vieraita kenkiä. Etenkin frakin kanssa. Nyt herrahan se laskee varmaan vähän leikkiä. Kun ei laske. Kattokaa nyt näitä kopukoita. Ei näitä voi frakin kanssa käyttää. Silloin on pakko ottaa lainakenkiä. No niin, niin. Mutta kun minä pyydän teiltä kenkiä, niin te rupeatte riisumaan omia kenkiänne. Eikö se nyt ole pikkusen naurettavaa? No on se naurettavaa, mutta kyllä sekin on naurettavaa, jos herra haluaa multa kengät. Ja minä pidän niitä edelleenkin omissa jaloissa. Niin kuulkaa, kun minä en halua kävellä lainakengissä. Ettäs te nyt ymmärrä, kun minä en halua teidän kenkiänne. Mutta kun minä en voi antaa taas muiden kenkiä, siitä joutuu antaa. Tääpä meni nyt vähän vaikeaksi. Ettekö te nyt ymmärrä, että minä haluan ostaa kengät täältä myymälästä? Kuulkaa, kun täällä ei myytä käytettyä kenkää. Mutta kun minä en haluakaan mitään käytettyä kenkää. Niin. Kukapa se haluaisi? Kattokaa nyt näitäkin koppuroita. Ei täällä ole ilo kenellekään. Miten minä tämän asiani nyt teille selittäisin? Selittäkää iloisesti vaan, niin se on parasta. Kattokaa niillä palkoilla, millä herra ja minäkin joudutaan tulemaan toimeen, niin se on parasta etsiä elämästä vaan niin kuin semmosia muita arvoja, vaikka nyt vähän varpaita paleltaisikin. Mutta koittakaapas nyt keskittyä tähän hommaan. Ettekö te nyt tajua, että minä haluan kengät täältä myymälästä? Oikein. 3 pistettä. Ja mikä olikaan studiojoukkueen vastaus? Että mitä? Että mitä? Sitä vaan, että vaikka te kuinka haluaisitte kengät täältä myymälästä, niin minä en kuulkaa voi kajota näihin myymälän kenkiin, kun minä en ole omistaja. Mä en ole edes omistaja. Mä oon vaan myyjä. Ymmärrätkö? Minä oon vaan myyjä. Niin, mutta minä haluakin ostaa kengät. Niin, niinhän se tässä maailmassa on, että ihmiset haluaisi ostella vaikka mitä, mutta kuulkaapas, kun siihen tarvitaan sitä rahaa puolta. No kyllä, minulla on rahaa varmasti yhtä paljon kuin teilläkin. Just. Minä näin jo herran sisään tullessa, että herralla on just yhtä paljon rahaa kuin mullakin. Ja kuulkaa, kun niillä rahoilla ei uusia kenkiä ostella. Ja ainoat käytetyt kengät täällä kaupassa ovat nämä minun kengät. Niitä pannaanko pakettiin? 2 markkaa? Tää, markan kappale.